tänään käydään pikkasen tärkeimpää asiaa läpi, nimittäin keskivartalolihakset, sekä vatsa- että selkälihakset. Ne on nimittäin aivan retuperällä tällä hetkellä ihmisillä. Niin alppihiihtoon, lasketteluun kuin muutenkin normaalia elämää, erittäin tärkeä osa-alue. Ihan turha, jos jalat ja kädet on hyvässä kunnossa, jos ei ole keskivartalolihakset kondiksessa, joka pitää koko kropan paketissa. Mä näytän teille muutaman hyvän liikkeen, jolla te ihan varmasti pääsette hyvään kuntoon. Okei, vatsaliike. Vatsarutistuksia. Vinot vatsat. Vatsoissa on tärkeintä, että rutistetaan sitä vatsalihasta, ettei se vaan mene semmoiseksi nykimiseksi. Ja sitten vähän kovempi liike alavatsaa. Ja kaikki nämä liikkeet kannattaa tehdä rauhallisesti. Ja sitten erittäin hyvä liike myös tasapainolle. Vähän jalat irti lattiasta ja sieltä. Pitää olla koko vartalohallinta. Selkäliike. Vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Nousee aina lattiasta ylös. Rauhallisesti ylös. Pito 2-3 sekuntia ja alas. Tässä hyvä keskivartalo koordinaatio hallintaliike tarvii olla sekä vatsa että selkälihakset tiukasti. Kasassa vedetään napaa kohti selkärankaa ja sieltä lähdetään vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Aina semmonen 3-4-5 sekkaa pitoa ja vaihto. Ei tarvitse tehdä kauaa. Näitä kun tekee semmonen 4-5 kertaa viikossa, niin oikeesti se rupee löytyy se sixpack sieltä jostain alta. Ja ehkäpä ensi kesänä voidaan lähteä beachille.